Kasapääriitin tulenjohtotorni Loviisassa toisen maailmansodan alla vissiin rakennettu. Tällainen betonipunkkeri rakennelma. Shekeranne välirissiira. Tää on ollut tähystyspaikka. Rahashana Jessekeren Välejeshana Yeshua HaMashiach. Ja mä julistan täältä vaan nämä kaikki meidän näkyvät vesialueet ja maa-alueet Jeesukselle. Tunnustan, julistan, että Jeesus Kristus on Herra yli tämän maan, yli tämän näiden vesialueiden, yli maan ja meren, yli koko Suomen. Vajeshena ja Saru. Että Juudan leijona lepää. Hänen läsnäolonsa, tulensa, rakkautensa, armonsa, totuutensa, karjuntansa, ärjyntänsä lepää tämän maan ja näiden vesien yllä. Näiden saarien, näiden vesien yllä. Älä Herran. Tää on Herran. Tää on Herran. Tää on Herran maa. Ja jokainen paha suunnitelma, ne torppaantuu tonne. Alkujaan ne ei pääse etenemään meidän vesialueelle. Ne ei pääse läpi. Koska tää on Herran alue. Tässä on Juudan leijonan tassun jäljet. Täällä on hänen ärjyntänsä. Täällä on hänen rakkautensa ja tulensa. Ja mä puhun, että se vaan leviää. Se leviää, se leviää, se leviää, se leviää, se leviää, se leviää ja se leviää ja se laajenee Herra yli koko Skandinaviaan, etelään päin, Eesti, Viro, Latvia, Liettua, Venäjä, Pietari. Se saavuttaa, se ääni kuuluu, se töminä kuuluu, se töminä kuuluu, se töminä kuuluu, se töminä kuuluu. Ja tuli näkyy, rakkaus näkyy, Herran läsnäolo näkyy. Ja tämä on Herran. Tämä on Herran. Ja tässä on Herran varustus, asemapaikka ja päällikkyys, ylipäällikkyys. Herran armeijan ylipäällikkö, Herran sotajoukkojen ylipäällikkö. Juudan leijona, se on kutsunut mut tähän, asettanut ja kutsunut mut tähän paikalle. Hän itse kokoaa joukkojaan. Ja tämä on Herran. Halleluja, Jeesus, kiitos, Jeesus, kiitos, Jeesus, kiitos. Ai Shekerandava, etelästä pohjoiseen, idästä länteen. Tämä on Herran. Kuninkuus on Herran. Kunnia on Herran. Maa on Herran. Meret, kaikki mitä siellä on Herran.